Kiva olla taas täällä tänään. Eilisen pölyt on karistettu jaloista ja nyt taas vähän syvemmälle tähän aiheeseen. Eli tosiaan olen Anna Hänninen tietosuojavaltuutetun toimistosta ja toimin siellä ylitarkastajana. Mun tehtävän kuvaan kuuluu lähinnä tällaiset EU:n tietosuoja-asetusliitännäiset asiat. Ja niin kuin eilenkin jo totesin, niin Raisa Leivonen on sitten meidän sektorilla, tai meidän toimistossa tämän tutkimussektorin vastaava henkilö. No, aiheena on nyt todella mielenkiintoinen ja paljon keskusteluakin herättänyt tämä aihe, eli tämä tutkittavan suostumus EU:n tietosuoja-asetuksen myötä. Meidän täytyy nyt valitettavasti vielä tässä vaiheessa todeta se, että me ei olla saatu näitä tarkentavia ohjeita tämän suostumuksen soveltamiseen ja sen tulkintaan liittyen. Eli kun tämä tietosuoja-asetuksen keskeinen tarkoitus on harmonisoida näiden tietosuojasäännösten soveltaminen Euroopassa, niin tämä tietosuoja-asetuksen tulkintakinhan sitten tulee tapahtumaan täällä EU:n tasolla. Ja tällä hetkellä sitä tulkintaa tekee vielä tämän direktiivin 29 artiklalla perustettu tietosuojatyöryhmä, johon kuuluu siis kaikki valvonta, EU:n jäsenvaltioiden valvontaviranomaisten edustajat. Ja sieltä nyt on odotettavissa toivottavasti vielä tämän vuoden puolella ohjausta esimerkiksi tästä suostumuksesta, kuten myös läpinäkyvyyden toteuttamisesta, jolla viitataan lähtökohtaisesti tähän läpinäkyvyyden periaatteeseen, josta on säädetty 5 artiklassa, ja sitten rekisteröidyn informointiin ja rekisteröidyn oikeuksien toteuttamiseen, erityisesti tämän oikeuden päästä saada pääsy tietoihin, eli tarkastusoikeutena tällä hetkellä vielä tunnettu. Mutta nyt ehkä joudun tässä vaiheessa vielä esittelemään aika tällainen lakonisesti sitä, että miten tässä EU:n tietosuoja-asetuksessa on tästä suostumuksesta sitten säädetty. Ja nostan esille totta kai myös tämän keskustelua herättäneen 33 resitaalin, jossa sitten säädetään tämän tutkimuksen yhteydessä annettavasta suostumuksesta vähän tarkemmin. Mut aluksi vähän suostumuksesta yleisesti käsittelyn oikeusperusteena, eli jotta voidaan antaa tällainen pätevä suostumus, niin on lähdettävä liikkeelle tästä tietosuoja-asetuksen ainakin omasta mielestäni kuningasperiaatteesta, eli käyttötarkoitussidonnaisuudesta, käyttötarkoituksen määrittelemisestä. Eli vaaditaan sitä, että ennen kuin mietitään sitä, että miten se suostumus sitten tullaan pyytämään, niin ollaan sitten määritelty se tutkimuskohde ja yksilöity se tutkimussuunnitelmassa ehkä sitten tämä käyttötarkoitus. Se, mikä tässä keskustelussa täytyy aina muistaa, että nämä mitkään säännökset ei elä tyhjössä, eli kaikki vaikuttaa niin sanotusti kaikkeen, ja tämä systematiikan haltuunotto onkin hyvin keskeistä. Eli tämä suostumus sinällään rajaa tätä henkilötietojen jatkokäsittelyä yli tämän käyttötarkoitussidonnaisuuden periaatteen. Ja mitä se sitten käytännössä tarkoittaa? Kun me ollaan määritelty se tietty käyttötarkoitus ennen kuin me ollaan ryhdytty käsittelemään niitä henkilötietoja, niin me voidaan myöhemmin käsitellä niitä henkilötietoja muuhun tarkoitukseen, jos se on yhteensopiva sen alkuperäisen käyttötarkoituksen kanssa. Mutta sitten taas tämä suostumus pitää sisällään tämän yksilöintivaatimuksen, johon ei sisälly tällä hetkellä vielä tällaista vastaavaa liikkumavaraa kuin sitten tähän käyttötarkoitussidonnaisuuden periaatteeseen. No. Suostumus on yksi käsittelyn oikeusperusteista. Miksi tieteellisessä tutkimuksessa puhutaan tästä suostumuksesta? Arja sitä hyvin tässä alussa kuvasikin jo. Historialliset syyt, ehkä eettiset syyt lääketieteellisessä tutkimuksessa. Lainsäädäntökin vaatii sen suostumuksen pyytämistä. Meidän henkilötietolain 14 pykälähän lähtee tällä hetkellä, joka on siis voimassa oleva lainsäädäntö ja vielä tällä hetkellä, niin lähtee liikkeelle siitä, että tietoja voidaan käsitellä ilman tämän tutkittavan suostumusta, jos sitä suostumusta ei voida pyytää tietojen iän, suuren määrän tai vastaavan syyn takia. Eli tämä on tämä lähtökohta sille tällä hetkellä. Miten se tulee muuttumaan nyt tämän tietosuoja-asetuksen soveltamisalan ajan alettua, niin sitä ei voida ihan nyt yksityiskohtaisesti vielä tässä vaiheessa valitettavasti analysoida. Tai sitä analyysiä ei ole tehty johtuen juuri tästä, että näitä linjauksia ja soveltamisohjeita ei ole vielä annettu. No, silloin kun ennen kuin ryhdytään käsittelemään henkilötietoja, eli siinä käsittelyn suunnitteluvaiheessa, niin rekisterinpitäjän on määritettävä se, että mikä on se käsittelyn oikeusperuste. Ja ne, jotka eilen oli jo täällä kuuntelemassa minua, niin totesin esimerkiksi sen, että nämä rekisteröidyn oikeudet on pitkälti tämän käsittelyn oikeusperuste sidonnaisia.
Eli sillä on merkitystä muun muassa siitä näkökulmasta, myös siitä näkökulmasta, että tavallaan miten se jatkokäsittely on sitten mahdollista. Se suostumus on pyydettävä aina ennen kuin se käsittely aloitetaan. Tämän päätelmän olen tehnyt aikaisemman lainsäädännön sekä tämän 6 artiklan 1a-kohdan perusteella, eli on antanut suostumuksensa henkilötietojen käsittelyn yhtä tai useampaa tarkoitusta varten. Toinen tärkeä pointti on se, että tämä suostumus ei syrjäytä tietosuojaperiaatteita, ja huomioida täytyy erityisesti tämä tarpeellisuusvaatimus, tietojen minimoinnin periaate, eli se, että ei voida käsitellä, että suostumus ei oikeuta käsittelemään tietoja tai tällaisia tarpeettomia tietoja. Eli siis se, että se tietojen käsittelyn tai se, että mitä tietoja on tarpeellista käsitellä, niin se aina sitten punnitaan vasten sitä tai sitä määriteltyä käyttötarkoitusta. Eli tässäkin on yksi esimerkki siitä, että miksi tämä käyttötarkoitus ja sen määrittely ja käyttötarkoitussidonnaisuus on tärkeä periaate, johon täytyy erityisesti kiinnittää huomiota. No, suostumusta ei voida tietenkään antaa myöskään tämän tietosuoja-asetuksen vastaiseen tai edes minkään muunkaan lainsäädännön vastaiseen henkilötietojen käsittelyyn. Ja sitten yksi tärkeä pointti on vielä tämä, että tämä suostumus ja sen tutkittavan informointi, josta sitten tietosuoja-asetuksessa säädetään tässä 12 artiklassa ja 13 ja 14 artiklassa, niin ne muodostaa tällaisen kokonaisuuden. Eli sen suostumuksen yksi elementti, niin kuin tuossa myöhemmin aion sen esittää, niin on tämä tietoisuuden vaatimus ja se informointi on keskeinen osa sitä. No, mä oon nyt vähän tässä vertailu, miten tätä suostumuksen elementtejä sitten suhteessa henkilötietolain ja sitten tietosuoja-asetuksen välillä. Eli kun me tätä mun hienoa taulukkoa katsotaan, niin me huomataan, että nämä elementit on aika vastaavanlaisia sekä henkilötietolaissa että tietosuoja-asetuksessa. Eli tietosuoja-asetus ja tietosuojalainsäädäntö edellyttää sitä, että ensinnäkin se, että se suostumus voi olla mitä tahansa, kaikenlainen. Se ei sinällään sido sitä johonkin tiettyyn muotoon tässä niin kuin määrittelyvaiheessa ainakaan, mutta keskeinen osa sitä suostumusta on se, että se on vapaaehtoinen. Eli että sillä rekisteröidyllä sillä tutkittavalla on tosiasiallinen mahdollisuus valita toisin. Eli tavallaan sen suostumuksen keskeinen idea on se, että annetaan sille rekisteröidylle sille tutkittavalle oikeus hallita niiden omien henkilötietojen käsittelyä. Eli toisin sanoen se, että jos sillä rekisteröidyllä tutkittavalla ei ole mahdollisuutta valita toisin, tai sitten siitä suostumuksen antamisesta jättämisestä seuraa jotain esimerkiksi negatiivisia seuraamuksia, niin se suostumus ei silloin voi olla pätevä. Ja silloin kun sitä suostumusta pyydetään sieltä tutkittavalta, niin on erittäin tärkeää tuoda esille se, että se suostumus on tosiasiallisesti vapaaehtoinen. Ja tämä ehkä korostuu sellaisissa tilanteissa, joissa esimerkiksi viranomainen tekee jotain tutkimusta. Silloin henkilö voi kokea ehkä sen, että onko tämä nyt sellainen asia, mihin minun täytyy nyt vastata, tai siitä voi ehkä tulla jotain seuraamuksia. Tietosuoja-asetuksen 43 resitaali, eli tämä johdanto-osan kappale, niin määrittelee vähän sitä pätevän tai tämän suostumuksen vapaaehtoisuuden elementtejä. Ja siellä todetaan esimerkiksi sillä tavalla, että kun rekisteröity on viranomainen, niin silloin se suostumus ei lähtökohtaisesti voisi olla pätevä johtuen siitä, että tämän rekisteröidyn ja rekisterin pitäjän välillä on tällainen huomattava epäsuhta. Mutta se ei kuitenkaan poissulje sitä, että viranomaiset ei voisi käsitellä suostumuksen perusteella. Se asettaa siihen vain sellaisen ehkä korostetun vaatimuksen korostaa sitä vapaaehtoisuuden elementtiä. Eli tavallaan siis pähkinänkuoressa se, että viranomaisetkin voi tietyissä tilanteissa käsitellä suostumuksen perusteella ehkä tällaisten perusviranomaistehtävien hoito, niin se tulee perustua lakiin, niin kuin meillä julkisen vallan käyttö tulee perustua lakiin ihan perustuslain nojalla jo, ja sitten tietosuoja-asetuksessakin on säädetty tästä yleisen edunmukaista tehtävästä, lakisääteisen velvoitteen täyttämisestä ynnä muista, eli tällaiset seikat tulisi sitten lähtökohtaisesti perustua lakiin. Mutta tämä ei ole ehkä niin relevantti tässä tieteellisen tutkimuksen kokonaisuudessa. Sitten tässä 43 kappaleessa todetaan myös se, että se suostumus ei ole vapaaehtoinen silloin, jos ei ole mahdollista antaa suostumusta eri käsittelytarkoituksia varten, vaikka se olisi asianmukaista. Eli silloin, jos se suostumus, tämä lähtökohtaisesti tarkoittaa sitä, että jos se suostumus pyydetään useaan eri käyttötarkoitukseen, eli meillä on useita eri käyttötarkoituksia, niin silloin ei voitaisiin pyytää tällaista
tavallaan yhtä niin kuin pakettisuostumusta, vaan sitten se täytyisi aina antaa sitten jokaiselle käyttötarkoitukselle erikseen. Tämä on se lähtökohta. Ja tässä sitten puhutaan myös tästä sopimuksen täytäntöönpanon edellytyksenä olevasta suostumuksesta, joka sitten taas on yksityisellä sektorilla huomattavasti merkittävämpi, ehkä kaupallisella sektorilla nimenomaan. Ja sitten myös tässä nostetaan esille tämä työntekijä- ja työnantajasuhteessa oleva suostumus. No sitten taas tämä yksilöintivaatimus. Tietosuoja-asetuksen se 6 artiklan ykköskohta sanoo sillä tavalla, että tai siinä säädetään sillä tavalla, että se suostumus voidaan antaa yhtä tai useampaa yksilöityä tarkoitusta varten. Muistaakseni suomenkielinen käännös ehkä oli erityistä tarkoitusta, mutta se on specific englanniksi ja se todennäköisesti tarkoittaa tätä yksilöityä tarkoitusta. Ja tämä yksilöity suostumus edellyttää sitä, että ensinnäkin, niin kuin mä tuossa alussa mainitsin, että tämä tutkimuskohde on tieteellisessä tutkimuksessa, niin kuin myös historiallisessa tutkimuksessa, yksilöity. Eli mihin tarkoituksiin niitä henkilötietoja on tarpeellista käsitellä tässä tutkimushankkeessa. Ja sen suostumuksen on katettava kaikki ne käsittelytoimet, joita toteutetaan sitä tarkoitusta varten. Ja niin kuin tuossa totesin, niin että se, että jos se suostumus annetaan useampaa käyttötarkoitusta varten, niin silloin sen suostumuksen on katettava kaikki ne käyttötarkoitukset. Ja tässäkin taas korostuu tämä käyttötarkoituksen määrittelyn tärkeys. Mutta tämä yksilöity suostumus, niin tämähän nostettu esille siellä 33 resitaalissa, mistä tuun puhumaan sitten ehkä tämän, tai siis tulen puhumaan tämän esityksen loppupuolella enemmän. No sitten tämä tietoinen suostumus, eli tämä on tämä suostumuksen liittymäkohta tähän informointivelvoitteeseen ja näiden rekisteröidyn oikeuksia koskeviin muihin artikloihin ja tähän läpinäkyvyyden periaatteen toteutumiseen. Eli tämä tässä tietosuoja-asetuksessa on nostettu lapset esimerkiksi erityiseksi tällaiseksi kohderyhmäksi niin sanotuksi. Eli se, että jos me tehdään tutkimusta, jossa kohteena on lapset, niin se informaation täytyisi olla sellaista, että se on nimenomaisesti lapsille suunnattu. Ja tämä asetus edellyttää, että tämä suostumuksen pyytämisen yhteydessä käytetään tällaista selkeää ja yksinkertaista kieltä, eli vältetään tätä juridista jargonia, mihin aina itse ainakin sorrun, ynnä muuta, ja tavallaan, että mietitään sen informoinnin kohdentaminen sen kohderyhmän tavallaan mukaisesti. Tietenkin, jos tehdään juristeista jotain tutkimusta, niin se informointi varmaan voi olla vähän sitten tällaista juridista painotteisempaa. Tietosuoja-asetus ei varsinaisesti tämän tietoisuuden vaatimuksen osalta tässä suostumuksessa säädä siitä, että miten se informointi on tarjottava, jotta se suostumus olisi tietoinen. Kuitenkin tämä tietosuoja-asetuksen 12 artikla asettaa tiettyjä edellytyksiä sille suostumuksen antamiselle. Ja se 12 artikla säätää siitä, että ne tiedot on toimitettava kirjallisesti tai muulla tavoin. Sitä, että mitä se muulla tavoin on, niin sitä tässä asetuksessa ei valitettavasti avata, mutta toivottavasti me saamme siitä VP2:n ohjauksesta jotain esimerkkejä, mitä tämä muulla tavoin voi olla. Ja sitten tapauksen mukaan sähköisessä muodossa. Esimerkiksi jos kerätään sähköisten lomakkeiden kautta, niin se informaatio tulisi olla siinä sähköisesti saatavilla. Ja tämän suullisen tietojen toimittamisen osalta, nyt mä puhun siis nimenomaan tästä 12 artiklasta ja 13 artiklasta, missä säädetään siitä informointivelvoitteesta, niin silloin ne tiedot voidaan antaa suullisesti edellyttäen, että se rekisteröidyn henkilöllisyys on vahvistettu muulla tavoin. Tämä tietosuoja-asetus kuitenkin tämän suostumuksen osalta säätää siitä, että jos tämä suostumus pyydetään osana jotain laajempaa asiakirjakokonaisuutta, tämä on varmasti ehkä ei näin tutkimuskontekstissa niin relevantti asia, mutta taas täällä kaupallisella puolella, jossa nämä käyttöehdot saattaa olla 400 sivuisia ehkä, ja sitten se suostumus on jonnekin sinne keskelle upotettu, ja sitten laitetaan lopussa, scrollataan se alas, laitetaan rastiruutuun, että olen hyväksynyt henkilötietojen käsittelyn, niin tämä tietosuoja-asetus säätää nyt siitä, että tällainen toimimenettely ei ole enää mahdollista. Eli se on annettava erillään näistä muista asioista, ja helposti ymmärrettävissä ja saatavilla olevissa muodossa. Tietosuoja-asetus säätää myös siitä, että tämän suostumusta koskevan toimen, eli se, että se henkilö tutkittava suostuu siihen henkilötietojen käsittelyyn, niin sen on oltava tämmöinen aktiivinen toimenpide. Eli enää ei voi edes käytännössä tai teoriassa ajatella, että se voisi olla tällainen hiljainen
suostumus. Eli että lähtökohtaisesti tämän suostumuksen osalta, että se on tämmöinen kirjallinen tai suullinen lausuma. No siihen suulliseen lausumaan saattaa sitten liittyä tiettyjä ongelmia tämän todistustaakkasäännöksen johdosta, mihin menen sitten kohta vähän myöhemmin lisää tai pidemmälle, mutta tavallaan se, että siinäkin yhteydessä aina kun se suostumus annetaan ja se suostumus todennetaan, niin sitten täytyisi olla tavallaan saatavilla se kaikki informaatio, mitä sille rekisteröidylle on siinä yhteydessä annettu. No sitten arkaluonteisten, eli erityisiin henkilötietoryhmiin kuuluvien tietojen osalta, niin edellytetään, että tämä suostumus olisi nimenomainen. Ja tämä nimenomainen suostumus viittaa siihen, että miten tämä rekisteröity antaa sen suostumuksen, eli miten se tahdon ilmaus ilmaistaan. Ja henkilötietolain aikaan ollaan painotettu sitä, että näiden arkaluonteisten tietojen käsittelyn osalta tämä nimenomainen suostumus indikoisi tällaista kirjallista suostumusta, mutta nyt sitten tulevaisuus näyttää, että miten VP29 on arvioinut tätä nimenomaisen suostumuksen käsitettä tässä tietosuoja-asetuksessa. Ja se on myös tärkeä ehkä pointti muistaa, että tämä tietosuoja-asetus ei sinällään aseta tosiaan näitä muotovaatimuksia tälle suostumukselle. Ja nyt meillä esimerkiksi vähän aiheesta poiketen, mutta vaikka potilastietojen käsittelyn osalta siellä on vaatimuksia näistä kirjallisista suostumuksista. Ja tämä on nyt ollut tässä herättänyt tietosuoja-asetuksen voimaantulon jälkeen paljon keskustelua lainsäätäjien keskuudessa, että voidaanko lainsäädännössä enää vaatia tällaista kirjallista suostumusta. Siellä on se Anu Taluksen eilen mainitsema 9 artiklan 4 kohta, joka sitten näiden terveystietojen, geneettisten tietojen ja biometristen tietojen osalta mahdollistaa tällaisten rajoitusten tai muiden erityissäännösten sitten käyttöönoton, joten se tulkinta sitten liittyy varmaankin pitkälle siihen. Mutta näin, tästä ehkä mitä me huomataan, niin nämä suostumuksen elementit sillällään tässä määrittelysäännöksessä on hyvin pitkälle vastaavanlaiset sekä henkilötietolaissa että tietosuoja-asetuksessa. Sitten taas tietosuoja-asetuksen 7 artikla tarkentaa näitä suostumuksen edellytyksiä. Ja tämä on ehkä se jäävuoren huippu, eli se, että miten tämä suostumus nyt on tässä tietosuoja-asetuksessa sit säädetty paljon yksityiskohtaisemmin kuin sitten meidän nykyisessä lainsäädännössä. Mä oon taas tässä hakenut tästä henkilötietolain hallituksen esityksestä näitä vastaavia viittauksia ehkä tähän, mitkä voisi osua kohdilleen toistensa kanssa, eli että tässä on kyse tästä, että rekisterinpitäjän on pystyttävä sitten osoittamaan se, että rekisteröity on antanut sen suostumuksensa. Mutta myös henkilötietolain hallituksen esitys on lähtenyt siitä, että jos suostumuksen antamisen olemassaolosta syntyy kiistaa, niin todistustaakkaisen suostumuksen olemassaolosta on rekisterinpitäjällä. Mutta tämä ehkä vahvemmin ja laajemmin tässä tietosuoja-asetuksessa liittyy tähän osoitusvelvollisuuden periaatteeseen. Tässä asetuksessa ei säädetä siinä, eikä resitaalit hirveästi anna osviittaa siitä, että miten tämä osoitusvelvollisuus tämän suostumuksen osalta tai näyttötaakka on sitten täytettävä, ehkä vastaavalla tavalla kuin se on nykyisinkin täytetty. Kentällä on varmasti hyviä toimintatapoja tämän asian suhteen. Esimerkiksi voidaan pitää niin kuin ylläpitää rekisteriä tästä näistä suostumuksista, eli kuka on se rekisteröity ja miten se suostumus on pyydetty ja saatu ja miten siitä käsittelystä on sit informoitu siten, että se täyttää tämän lainmukaisen suostumuksen elementit. No, sitten se asian ehkä pihvi liittyy tähän konkludenttiseen suostumukseen, eli tähän oletettuun suostumukseen. Eli tietosuoja-asetus nimenomaisesti kieltää tällaisen hiljaisen suostumuksen antamiseen, eli suostumusta ei voida antaa enää vaikenemalla valmiiksi rastetetulla ruuduilla tai jättää jokin toimi toteuttamatta. Eli siis niin kuin tuossa alussa kerroin, niin se suostumusta koskeva pyyntö on esitettävä selkeästi erillään niistä muista mahdollisista toimintaan liittyvistä seikoista, ja sitten se on oltava saatavilla tällainen selkeästi ja yksinkertaisella kielellä. Eli miten tämä suostumus on sitten annettava, niin se on niin kuin tämän 7 artiklan kakkoskohdan mukaisesti, ja sitten suostumuksesta on käytävä ilmi, että se on vapaaehtoinen, yksilöity ja tietoinen,
ja mitä niitä mahdollisia tapoja sen suostumuksen antamiseen on, niin että voidaan esimerkiksi rastittaa sitten se ruutu tai antaa tätä suostumusta koskeva joku tietty lausuma tai että hyväksyn henkilötietojen käsittelyn tässä tietyssä tarkoituksessa. Ja siihen on sitten liitettävä se koko informaatio, mitä siltä rekisteröidylle tutkittavalle on annettu sen suostumuksen antamisen tueksi. Tämä tietenkin keskeinen säännös se, että tätä suostumusta ei voida antaa tämän tiedonsuoja-asetuksen vastaisen henkilötietojen käsittelyyn, eli automaattisesti kaikki sellainen suostumus, tai vaikka tällainen suostumus olisikin pyydetty, niin se ei ole sitten pätevä käsittelyn oikeusperusta. No, sitten on tämä suostumuksen peruuttamista koskeva kohta, eli että suostumus on oltava peruutettavissa ja se suostumuksen peruuttaminen ei sitten vaikuta sen suostumuksen perusteella ennen sen suostumuksen peruuttamista tehtyjen käsittelytoimien lainmukaisuuteen. Ja tämä on yksi asia, mistä tälle rekisteröidylle tutkittavalle on sitten informoitava. Lisäksi se, että se suostumuksen peruuttamisen on oltava yhtä helppoa kuin sen antaminen. Eli tavallaan siinä, että se viittaa siihen, että miten se rekisteröity on antanut sen suostumuksensa. Esimerkiksi se, että siitä suostumuksen peruuttamisesta perittäisiin jotain maksua tai siitä olisi jotain haitallisia seuraamuksia, niin se ei kokonaisvaltaisesti kyllä mene tämän suostumuksen elementtien piiriin sitten, että jos on kyseessä pätevä suostumus. Tämä suostumuksen peruuttamista koskeva asia on varmasti ajankohtainen tai siis ehkä kaikista relevantein täällä kliinisen lääketutkimuksen puolella, josta sitten tullaan varmasti tässä iltapäivällä kuulemaan huomattavasti paljon enemmän. No, mitä tästä suostumuksen peruuttamisen problematiikasta ihan näiden tietosuoja-asetusten yleisten sääntöjen perusteella, eli mitä seuraamuksia sillä suostumuksen peruuttamisella on, niin me voidaan hakea sitä johtoa ainakin mun oman tulkinnan mukaan tässä vaiheessa vielä tästä 17 artiklasta, eli tämä oikeus saada tiedot poistetuksi, oikeus tulla unohdetuksi. Eli se 17 artikla lähtee siitä, että ne henkilötiedot on sitten poistettava, jos suostumus on perustettu eikä käsittelyn ole muuta laillista perustetta. Tämä on se ollut se tulkinta tälläkin, tai se hetkellä tietyllä tavalla, eli se, että esimerkiksi ollaan katsottu, että kun suostumus on peruutettu, niin sitten niitä tietoja voidaan käsitellä esimerkiksi, jos ne on tarpeen lääketurvallisuusviranomaisten niin kuin tarkoituksia varten, esimerkiksi lääketutkimuksessa. Mutta 17 artikla sitten, siis se kolmas vai neloskohta, en valitettavasti nyt muista sitä, jatkaa sitä, että tätä kohtaa ei sovelleta tieteelliseen tai historialliseen tutkimukseen, jos tämän oikeuden toteutuminen estää tämän käsittelyn tai vaikeuttaa sitä suuresti. Eli siellä on sellainen kahtiajakoinen arviointi. Se, että mitä se tarkoittaa, miten sitä tullaan tulkitsemaan, niin se ei ole tällä hetkellä niin kuin ihan kristallinkirkasta tietenkään. Joo. Ja tässä on taas tämä 7 artiklan neloskohta, viittaa tähän sopimukseen, eli että se, että jos pyydetään sitten suostumus siihen, että sopimus, tai pyydetään suostumus sellaiseen henkilötietojen käsittelyyn, joka ei ole sen sopimuksen täytäntöönpanoksi tarpeellista, niin sellainen suostumus ei sitten voi olla pätevä. No mä tähän vähän täytin tätä, me ollaan ennenkin tällaista kalvoa, kun tästä asiasta puhuessa vilauteltu. Se, että tämä ei nyt valitettavasti ole ihan niin kuin varmasti, että tätä ei kannata ottaa ylhäältäpäin annettuna, koska tässä on vain näitä esimerkkejä siitä, että minkälaisista asioista tai mitä tietoja sille tutkittavalle olisi annettava silloin, kun tätä suostumusta pyydetään. Ehkä sellaisia keskeisiä muutoksia, mitä voidaan nyt ainakin havaita. Tässä ei ole otettu huomioon tätä 33 artiklan problematiikkaa esimerkiksi, mutta se, että mitä voidaan havaita, on tietenkin se, että se informointivelvoite kattaa tämän mun omasta mielestäni keskeisin muutos. Siinä on ehkä tämä, että tämä tietojen luovuttamista koskeva informointi koskee myös sitä, että jos niitä tietoja käsittelee sen rekisterin pitäjän lukuun joku henkilötietojen käsittelijä. Eli se, että joku ulkopuolinen organisaatio esimerkiksi suorittaa sen tutkimusryhmän lukuun jotain tietojen analytiikkaa ynnä muuta, analysoi niitä tietoja, niin siitä on sitten sille rekisteröidylle informoitu. Tämä on ehkä tällainen alustava havainnointi siitä, että miten tätä voitaisiin lähteä tätä problematiikkaa avaamaan. Mä siirryn nyt tähän johdanto-osan kappaleeseen 33.
Monet varmasti täällä toiveikkaana haluavat tietää, että mitä tämä tarkoittaa. Valitettavasti tällaista vastausta en voi vielä itse antaa. Arjen kanssa tuossa just keskusteltiin, että tavallaan mun arvaus on yhtä hyvä kuin kaikkien muidenkin valitettavasti tässä vaiheessa. Tämä on herättänyt myös meidän toimistossa paljon keskustelua. Ja Raisan kanssa ollaan siitä sitä analysoitu ja mietitty, ja se, että mitä me ollaan kuultu, että miten komissio on tätä tulkinnut, niin se on osittain jopa ristiriitaista, ja miten jotkut muut tasot on tätä tulkinnut, niin sekin on osittain jopa vähän ristiriitaista. Eli se, että tämä mahdollistaa, tämä tunnustaa tämä johdanto-osan 33 kappale sen, että tämä tieteellisessä tutkimuksessa ei aina tätä yksilöinnin vaatimusta pystytä määrittelemään sillä tasolla, kuin mitä tämä yleinen suostumusta koskeva sääntely edellyttää. Eli tämä ensimmäinen kohta lähtisi vähän laajentamaan sitä tähän käyttötarkoituksen yhteensopivuusarviointiin. No sitten tässä sanotaan, että voidaan antaa tällainen laajempi suostumus, tai voidaan antaa suostumus tietyille tieteellisen tutkimuksen aloille, kunhan noudatetaan tieteellisen tutkimuksen tunnustettuja eettisiä standardeja, ja sitten mahdollistetaan se, että on mahdollisuus antaa se suostumus ainoastaan tietyille tutkimusaloille ja tutkimushankkeiden osille siinä määrin, kun se taas määritelty käsittelyn tarkoitus sen mahdollistaa. Mutta tästä ehkä en halua sekoittaa teidän päätänne yhtään enempää tämän asian suhteen. Tässä tietosuojatyöryhmän ohjeessa on totta kai tämä problematiikka nostettu esille, ja siitä järjestetään, kun tämä asiakirja sitten julkaistaan, eli tämä ohje julkaistaan, niin siitä järjestetään tällainen julkinen kuuleminen, johon kannustaisin erittäin, erittäin suurella joukolla osallistumaan. Eli se, että sitten tähän voidaan tähän tämän ohjeen sisältöön, jos siellä on esimerkiksi jotain näitä ristiriitaisuuksia, niin niihin voidaan sitten vielä puuttua. Eli nämä kaikki tietosuojatyöryhmän ohjeet on aina tällä julkisella kuulemiskierroksella, siis nämä ulospäin tarkoitetut ohjeet on tällaisella julkisella kuulemiskierroksella noin 6 viikkoa, ja sinne voi sitten VP29 lähettää suoraan palautetta niihin liittyen. No sitten henkilötietolain perusteella annetut suostumukset. Eli siis usein nyt on noussut esille tämä kysymys siitä, että me käsitellään nyt suostumuksen perusteella, että onko tämä meidän käsittelyn oikeusperuste edelleen pätevä sitten jatkossa. Tähän antaa vastauksen johdanto-osan kappale 171 ainakin osittain. Eli silloin, jos se on annettu, se suostumus on annettu in line with the conditions, tämän tietosuoja-asetuksen kanssa, eli ne vastaavat, se suostumus vastaa tämän tietosuoja-asetuksen sääntelyä, niin kuin me huomattiin äsken tuossa, että nämä oikeudet on aika, tai tämä suostumuksen elementit on aika vastaavat sekä direktiivissä että tietosuoja-asetuksessa. Mutta esimerkiksi oman arvioni mukaan niin tällaiset konkludentiset suostumukset ei olisi enää päteviä, eli sitten, että jos ei olla pyydetty tällaista aktiivista suostumusta, niin se ei olisi enää pätevä. Ja täytyy kiinnittää sit huomiota siihen, että tämä suostumuksen peruuttaminen on mahdollista siten, esimerkiksi siihen, että suostumuksen peruuttaminen on mahdollista siten, kuin tämä tietosuoja-asetus edellyttää. Eli se, että kysymys siitä, että mitä tehdään nyt, ja henkilötietolaki on vielä voimassa, ja tätä lainsäädäntöä sovelletaan, kiinnitetään huomiota nyt tähän näihin tiettyihin elementteihin, mitä sieltä 7 artiklasta sitten on tullut. Sitten lopuksi, mitä tästä voisi jäädä käteen, on se, että näitä suostumuksen edellytyksiä koskevia kriteereitä on tarkennettu tässä tietosuoja-asetuksessa suhteessa henkilötietojen lakiin, ja tämän suostumuksen tarkoituksena on lisätä näiden tutkittavien mahdollisuuksia hallita omien tietojensa käsittelyä, ja se on se keskeinen seikka tässä. Tämän suostumuksen suostumusta ja suostumuksen tarkoitusta niin rapauttaa huomattavasti se, jos annetaan tällainen näennäinen kuva siitä, että näillä tutkittavilla on tällainen mahdollisuus, jos sitä sitten tosiasiallisesti ei ole. Ja tietosuojatyöryhmä tulee julkaisemaan nämä ohjeet tästä suostumuksesta ja läpinäkyvyyden toteuttamisesta todennäköisesti, toivottavasti jo tämän vuoden puolella, eli marraskuun lopun täysistunnossa. Viimeinen VP29 täysistunto on helmikuussa, jossa sitten kaikki nämä loput VP29 antamat ohjeet tullaan julkaisemaan. Tietosuojavaltuutetun toimisto tiedottaa, tietosuojatyöryhmän ohjeet on
saatavilla tuon linkin kautta. Ja tämä VP2:n suostumusta koskeva ohje vuodelta 2011 on saatavilla sitten tämän linkin kautta, joka on sitten varmasti aika hyödyllinen näiden elementtien aukaisemiseen, jos ne tarkemmin sitten kiinnostaa. Hyvä, kiitos.